Hei arvoisat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Night Visionsissa nyt käytiin tsekkaamassa avajaisiltana Suspirian remake, joka tottelee nimeä Suspiria. Niin mulla on tässä kaksi vierasta, Toivo Romoro ja Antero Moro. Joo, kyseessähän on tosiaan Dario Argenton legendaarisen Giallon tämmönen. Tai mä menin katsoa tätä, että tää olisi niinku uusinta filmatisointi, mutta eihän tämä oikeasti ollut, vaan kyseessä on tosiaan kaksi ihan eri elokuvaa. Niissä on hyvin paljon yhtäläisyyksiä, mutta ovat kuitenkin hyvin erilaisia. Toivo ei ollut nähnyt leffaa aikaisemmin, mutta Antero, sinä kun olet ja olet tämän Argenton Suspirian suuri ystävä, niin mitkäs ensifiilikset? Ensifiilikset. Näin niinku. No mitä, tää näytös on loppunut 10 minuuttia sitten. Niin, täysin erilainen elokuva. Ja ei siinä oikeastaan, mitä siinä oli samaa, niin spoilaamatta, niin tanssikoulu ja henkilöhahmoja. Joo, ja siis pari semmoista, niin kuin, esimerkiksi se kohtaus, missä se laskee niitä askeleita. Joo. Niin se nyt, tosin itse aloin niin kuin miettimään tässä niin kuin sitä, että sehän on nimenomaan se päähenkilö, joka tekee sen niin alkuperäisessä Suspiriassa, ja sitten taas, niin kuin, että tässä taas eri hahmo, niin sen tavallaan tiesi, että okei, että mihin se kohtaus on viemässä. Ja näin, mutta mitähän muita. No heti varmaan leffa alussa, niin siellä oli tämän Susi Bannionin äiti, joka siellä nukkui, niin siinä oli aika samantyylinen kuorsaus, mitä sillä. Joo, sillä noidalla on sillä Markusilla. Joo, kyllä, just. Joo, ja mä itse asiassa ajattelin, että liittyykö se jollain tavalla, tiedätkö, niin kun, tai onko tämä nyt se, mutta ei ollut. No, niin. mutta mitkä on silleen niin kuin fiilikset? Fiilikset. Tykkäsitkö elokuvasta? Tykkäsin. Siis mun mielestä ei ollut liian pitkä. mihin sä viittaat? Viittaan Rauliin. Joo, siis puhuttiin tossa ennen kuin alettiin kuvaamaan, ja mä oon kyllä sitä mieltä, että oli vähän liian pitkä. Yli 2-tuntinen leffa, niin 2,5 tuntia melkein tai jotain tämmöistä, en tiedä. Mun mielestä vähän siinä ehkä oli niinku tämän elokuvan heikkous, mutta mitäs Toivo? Joo, mä en tosiaan Dario Argenton klassikko alkuperäistä on nähnyt, mutta tämmöisessä niin kuin mutukontekstissa tämä tuntui silleen voimakkaan eurooppalaiselta, ja siinä oli siis, mä en tiedä miten paljon alkuperäisessä on käytetty muun muassa tollaisia tosi rohkeita kameran käyttökikkoja, että siinä oli paljon tollaisia niin kuin 70-luvun tuntuisia zoomauksia edestakaisin kasvoihin ja joo, siis yksityiskohtiin niitä ympäristössä. Tykkäsin siitä niin kuin retrosta visuaalisuudesta, mitä leffa tarjoili. Ja sitten tosi voimakkaasta leikkauksesta, millä haettiin itse asiassa tosi efektiivisiä tämmöisiä väristyksiä sieltä. Kaiken kaikkiaan tykkäsin, mutta vähän Raulin kanssa samalla linjalla, että pikkasen overstayed its welcome joissain kohdissa itsellenikin joo. Painoin sitten pois vahingossa tämä, mutta tervetuloa takaisin. Joo, siis just nimenomaan tästä kameratyöskentelystä, siis leffan heti niin kuin alussa, kun tämä Susi Bannon saapuu sinne tanssikouluun, niin siinä oli tosiaan käytetty tällaisia niin kuin nimenomaan 70-luvulta tuttuja kamerakääntöjä, nopeat zoomia tähän tyyliin, jota taas sitten niin kuin nähtiin myös. En nyt muista, että oliko ihan Suspiriassa tällaisia, mutta siis hyvin paljon niin kuin Giallo-elokuvissa, koska ne on 70-luvulta, niin niissä on käytetty, se on sen niin kuin ajan tyyli. Tykkäsin nimenomaan siitä, että tämä oli niin kuin, tämä oli tyylikäs elokuva. Tämä kunnioitti sekä niin kuin vanhoja perinteitä, että teki asioita niin kuin omalla tavalla tai niin kuin vuonna 2018. Et siinä silleen niin kuin tyylikäs leffa ehdottomasti. Joo, tosi retron näköinen. Tykkäsin, ja siinä oli jossain kohti alkuvaiheella ensimmäisen tunnin sisällä, niin oli
törkeen makea kameraa jo. Siellä on läjä niitä noitia huoneessa ja ne juttelee siellä. Hirmu pitkä kameraa jo ja niin älyttömän. Joo, se siisti ruokailukohtaus. Joo. Tai se aamupalakohtaus. Uskomattoman siisti. Ja meidän pitää lähteä, jotenka mennään kävellään tuohon ulos, ja jatketaan jutustelua. No, eli tosiaan siis tämä leffahan kertoo Susie Bannionista, joka eikö tämä ollut vuosi 77 ja Berliiniin, niin kuin siis Kylmän sodan Berliini. Ja tässähän niin kuin taustalla oli hirveän paljon just nimenomaan toi Baader-Meinhof niin kuin meiningit, kun ne on vangittu ja siellä ihmiset vaativat, että heidät pitää vapauttaa, ja sitten oli tää terroristi, jotka kaappasi siis lentokoneen ja vaati, että näitä pitäisi niinku vapauttaa, niin se oli siellä taustalla. Mä en tiedä, että johtuuko se siitä, koska sanottakoon, että olen tosiaan aavistuksen väsynyt tässä, kun on tehty pitkä työpäivä takana ja eilen on käyty nauttimassa Amerikan ninjaa, niin ei kyllä ihan silmillä vaan ahmittiin, mutta siis se, että johtuuko se siitä, että aivot nyt vaan kelaa niin kuin tyhjää tai ei niin kuin pysty käsittämään sitä, mutta mä en itse asiassa nyt löytänyt sellaista subkontekstia niille terroristijutuille, että oliko se vaan ajankuvaa. Vai että yrittikö tässä nyt ohjaaja niin kuin kertoa jotain semmoista, mitä mä en vaan tajunnut? Mitä veikkaat? Hemmetin hyvä kysymys, ja mä mietin tota monta kertaa samaa, mutta mä oon vähän yhtä pihalla siitä. Siinä oli myös se, niin kuin tää sen Baader-Meinhof-tilanteen lisäksi, niin siinä oli tää toisen maailmansodan historia yllättävän isossa roolissa, kun tää oli tää vanha psykiatri, tohtori, niin siinä nostettiin tosi isoon osaan sen tarina ja sen natsi-Saksan ajan ongelmat ja näin poispäin. Että symbolisella tasolla varmasti on haettu aika paljonkin asioita, mutta pitää vähän miettiä. Niin. Vähän. Mä en ainakaan nyt löytänyt tälle äkkiseltään. Mitenkäs Antero katsoi jo sieltä kännykästä nyt? Kattelen busseja. Siis sanotaan, että Suspiriassa on alkuperäisessä on paljon, mitä ei niin kuin voi selittää, niin miksei tässäkin. niin, totta. Niinpä. Totta. Kunnioitetaan alkuperäistä siinä. Se, mistä tykkäsin verrattuna alkuperäiseen, ja itse asiassa mä taisin Anterolle sanoakin siitä joskus eilen tai jotain, että mä odotin tältä elokuvalta, että tää keskittyy enemmän siihen tanssikouluun ja siihen tanssiin, ja että sitä kautta tuodaan jotain uutta, koska alkuperäisessä se tanssikoulu oli vaan se miljöö, mut siihen itse niin kuin tanssiin ja siihen ei niin kuin keskitytty niin paljon. Ja herranjumala, tässä oli tosi paljon tanssia ja mä tykkäsin siitä. Siis se oli aivan mahtavaa. Se oli hienosti mielettömän hienosti tehty just se tanssin opetteleminen ja ne esitykset, koska niihin oikeasti panostettiin niin kuin kaikilla tasoilla, mitä elokuva pystyy tekemään. Niissä oli niin kuin, ja myös tanssia käytettiin hyväksi siinä, että tässä niin kuin tanssissa tehtiin tämmönen loitsumainen elementti. Rituaali tai riitti tai kuin nimenomaan rituaali meiningillä, ja siinä oli olisiko ollut parikin sellaista kohtausta, missä tanssin aikana yhtä aikaa tapahtuu jotain suht karmivaa ja suht voimakasta ja leikellään ristin rastiin. Ja ne toimii ihan mielettömän hienosti sen musiikin rytmin ja sen tanssirytmin kanssa. Kyllä. Arvostan. Teki pahaa. Teki pahaa. Siinä oli suhteellisen rouheita ja groteskia menoa myöskin. Ja arvostan. Niin, siinä ei paljon ollut niinku sellaista mässäilyä, mutta sitten kun sitä oli, niin se oli yllättävän niinku graafista. Joo, kyllä. Mites Antero, mä uteliaasti mietin leikkausta ylipäätään, koska mulle toimi jonkun verran mieleen siis ton Darren Aronofskin synkemmät elokuvat jopa. Siinä oli paljon sellaisia ilkeitä lähikuvia, tosi yllättäviä leikkauksia, niin oliko siinä alkuperäisessä tuollaista montaasimaista meininkiä? Saattaa olla, mutta siis mulle jää ehkä enemmän mieleen nämä kameraajot henkilöiden takana kuljetaan käytävillä.
ja just näin, mahdollisesti käsivaralta on kuvattu. Joo. Niin tota, ne on kialloista tuttuja. Niin justi. Ei siis itselle jäi tossa tota, ennen kaikkea unelmien sielumesusta tulee mieleen ne monta sit, missä Addictio tekee tän runnin, että siinä on tietyt asiat tapahtuneen järjestyksessä ja kaikki leikataan tosi ajatuksen viranomaisesti. Tässä oli vähän samoja. Ne unijaksot oli tosi makeita, missä tota, väläyteltiin niinku kaikkea outoa, karmivaa, pikkasen tuttua, sit se väännetään ja käännetään niin kuin unessa tapahtuu, että siinä asiat kääntyy ympäri ja menee vääriksi. Tosi hienosti meni. Joo, tota niin, niin. Joo, en mä tiedä. Tota, niin tässä oli mun mielestä tosi paljon hyvää tässä elokuvassa. Niin kun leffa alkupuolisko oli tosi vahva. Sitten se jossain vaiheessa vaan tosiaan niin kun alkoi kärsimään siitä kestostaan. Leffan alussahan heti kerrotaan, että tässä tulee olemaan 6 lukua ja epilogi. Ja niin tässä oli, jokainen luku alkaa, tai niin kun, että siis leffa on jaettu tuota, niin segmentteihin ja, no. Ja just että tulee, että luku 1 ja tähän tyyliin ja niin kun lähdetään avaamaan sitä tarinaa sillä tavalla, niin kyllä. Olisiko se ollut tosiaan tyyliin luvussa 4 tai 5 tai jotain tämmöstä. Mä olin vaan se, että vittu tätä leffa on oikeesti niinku vielä niinku puolet jäljellä. Tai silleen niinku, ei vaan, no eihän tietenkään, eihän ne luvut aina mene niinku minuuttimääräisesti näin, mutta et periaatteessa ollaan puolessa välissä leffaa. Voi vittu. Mietitkö sä itse asiassa jossain vaiheessa, että olisiko ne pitänyt jättää pois ne luvut kokonaan? Ehkä. Olisiko leffa joo, ollut vähän joo, mielenkiintoisempi? Siis siinä vaiheessa, kun ne poliisit tulee tutkimaan, niin. Ja olisiko se ollut jopa niin. Luku 2, niin. Niin mä olin jo siinä vaiheessa silleen, että okei, tää olisi ehkä niinku toiminut paremmin, että ei olisi tiedostanut tavallaan. Niin, no, mitä on tulossa niin, niin paljon. Niin jo, antoiko sun mielestä noi, se, että kerrottiin, että luku se ja niin antoiko se mitään enemmän sulle? Ei, mulle tuli siitä silleen siis välillä jopa vähän turhan semmonen, että nyt haetaan Artsua Artsun vuoksi. Ne tekstivalinnat ja muut oli siinä vähän silleen, mä olisin ehkä pärjännyt ilman niitä koko tekstiplansseja. Varsinkin se loppu oli jotenkin silleen, niin joo, koko loppupuolella mulla oli itellä pieniä ongelmia sen justen keston kanssa ja se, että tollanen kauhuleffa oikeastaan, joka on myös todella surrealistinen, käyttää ne keinonsa tavallaan loppuun ennen kuin kohtaus loppuu. Mulla tuli muutaman kerran semmoinen fiilis. Mutta toisaalta se on vähän se tyyli ja alkuperäisen kunnioittaminen varmaan samalla. Että kyllä mä niinku se, siitä vähän aina anteeksi, mutta ei ollut ihan niinku mun tyylinen se lopetus kaiken kaikkiaan. Lopetus oli mun mielestä ehkä jopa yllättävä. Mm. Tota, periaatteessa voisi sanoa, että se menee jotenkin niinku aika yksinkisuusperiaalle lopun kanssa, mutta mielikuvitukselle voi jättää tilaa myös. Tota, no. Miten alkuperäisessä käy, niin siitä voi miettiä. Joo, siis tota niin, tää elokuvahan tyylillisesti on, niin kuin tossa puhuttiin aikaisemmin, Antero just mainitsi sitä, että todella synkkä, ja siis sillä tavalla, että mä tykkäsin siitä, kaikki kuvauslavastus, valaisu, huokuu semmoista realismia. Kyllä. Ja sitten tota, niin kun loppuun päästään, niin vetään kunnon voimakkaat punaiset värit, semmoinen niin kuin Dario Argento giallo meininki niin kuin puskee sieltä tavallaan, että ja viedään tosiaan se unenomaiseen tai painajaiseen niin kuin, jossa vaan mässäillään oikeesti niin kuin tapetaan ihmiset periaatteessa tai kuvainnollisesti. Joo. Sitten sen jälkeen toisaalta oli tämmönen mahtava leikkaus takas arkeen. Mitäs on sitten talon arki seuraavana päivänä? Ollut vähän bileet täällä ja kannetaan ruumiita kekoja. Yleisössä on kohdat hirveä nauru siinä kohtaa. Siellä kannetaan tällä verisiä raatoja heitellään kasaan ja katsotaan. Jaa, no uutta viikkoa kohti ja uudet kujet. Ruvetaan harjoittelemaan tanssia. Meillä on sitä suus teos. Opettajalta meni pää, mutta tota, ruvetaan kattelemaan vähän, että tytöt tässä. Että. Joo, kyllä. Oli se viihdyttävä siinä mielessä. Oli joo. Sanoisin, että tuossa saatu aika hyvin kuitenkin semmoinen painajaismainen fiilis. Joo, tomasti. Täytyy sanoa, että mä en kattonut kertaakaan kelloa ton aikanaan. Jotain arvostelua luin ja siinä sanottiin, että viidennessä aktissa tulisi vasta niin kuin
olin yllättynyt silleen, että hetkinen, että tokas tulee jo. Okei, okay, että siistii. Tää ei ehkä ole ihan niin hidas kuitenkaan, mitä mä odotin. Joo. Ihmisillä on erilaiset kriteerit tapahtumiselle ylipäätään, että kyllä tuossa tapahtui paljonkin ennen kaikkea psykologisessa mielessä. Mutta sanotaan näin, että vaikka ei ollut itselle ihan niin kuin täysosuma, mä antaisin tässä vuodessa 4/5. Nyt hyvä elokuva, pikkasen lyöntäjä niin kuin oman makuun. Mutta tämä innoittaa minua katsomaan vihdoin sen Dario Argento. Yes. Originelle. Yes. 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 Sinne pitää nyt sivistää itseään minunkin moukan. Ehdottomasti. Arvio. Joo, se on semmoinen loppukaneetti. Ei ole pakko antaa arvosanaa, mutta... Kyllä mä annan ja siis mä sanoisin, että mä haluan nähdä uudestaan. Et nyt mä annan vielä 3.5. Mä en tiedä, sit katsoo uudestaan, niin voi olla, että nousee, voi olla, että laskee. Mutta hyvä leffa se oli. Ja itse sanoisin, että paljon hyvää, mutta tosiaan sitten jossain vaiheessa vaan tuntuu siltä, että laahaa. Se, että jos tämä kestää tosiaan sen 2.5 tuntia about, niin kyllä tästä olisi pitänyt tiivistää semmonen suurin piirtein ehkä 1.5 tuntia pois, mutta... Mutta muuten... Sähänkö lähdet bussiin nyt? Palataan. Kiitos Antero, että tulit vieraaksi tähän. Enkä katsomaan sun spiriä. Joo, mutta palataan. Mutta joo, tosiaan aion kyllä katsoa elokuvan uudestaan. Ja niin kuin tuossa mainitsin, että olen hieman väsynyt tässä vaiheessa, niin täytyy katsoa se sillä tavalla, että ei niin kuin... Että se saattaa olla myös, että tämä väsymys hieman vaikuttaa fiiliksiin. Täytyy katsoa tämä uudestaan. Näinpä. Mutta tätä mieltä oltiin elokuvasta Suspiria ja ensi kerralla puhutaan jostain toisesta elokuvasta. Night Visions! Palataan.